16.9. Liiteriprojekti on nyt maannut siinä, saanut muutamia sateita niskaansa ja ei ole tapahtunut mitään. Tässä on ollut nyt muutama viikko ukosta veto pois ihan täysin, että ei ole jaksanut nyt ajatellakaan tätä. Tai ne on nyt tullut ajateltu, mutta ei ole saanut mitään tehtyä. Mutta kuitenkin siinä olisi nyt sitten uudet kattopellit siihen ja ruuit on tuolla sisällä jo. Ja sitten tässä on myös listakamat, mutta ne on suorana, koska ne tehdään sitten mittatilaustyönä täällä tutun verstaalla. Mutta siinä on nyt havuvihreitä peltiä 3,5 metriä pitkiä odottamassa asennusta tuonne katolle. Se on ainut mitä edistystä tässä on nyt tapahtunut. Pellit tuli ja rahat meni. Nyt on luvattu poutaa, niin se saa tuossa muutaman päivän kuivahtaa toi ruodelaudotus ja sitten täytyy puhaltaa sieltä noin koivun lehdet pois tuolta aluskatteen päältä lehtipuhaltimella ja se pelti tulee reuna tästä 40-50 millin ohjeen mukaan se ylitys, niin tähän on tarkoitus laittaa noin 48 tai 45 millinen puu pitkittäin tähän räystään reunaan ensin ruuata tonne kiinni ja sitten siihen pystylauta, että siinä on semmoinen valmis taso, mitä vasten ne täältä lasketaan sitten ne pellin päät ja silloin ne on sen sopivan matkan tästä yli. Ei tarvi sen kummemmin sihtailla ja tähtäillä, pystyy latomaan vaan ja ruuaamaan kiinni. Tämmönen olisi ajatus. Kunhan tämä sää nyt tästä vähän kirkastuisi, aika harmalta näyttää. Sitten tämä päätyräystään otsalauta toho. Oli meininki alun perin ja oli ostettukin jo valmiiksi tätä 150 sahapintaista lautaa. Mutta tuli sellainen ajatus, kun mulla on tuolla jemmas noita tuppeen sahattuja leveitä kuusi lautoja tuumanpaksusia, että laittaisikin niistä noi päätyräystään laudat ja jättäisi sen elävän mutkittelevan luonnonpuupinnan tänne alaspäin antamaan ulkonäköä ja sitten sen sahapinnan tänne ruodelautojen yläpinnan kanssa tasan. Ja sen verran leveen kuin niistä nyt saisi, että kun toi olisi ollut niin kuin täältä 150, eli se olisi tullut tähän kohtaan se alareuna tuossa kaupan laudassa, niin saisi olla vaikka muutaman 10 milliä leveämpää sitten täällä vähän aaltoilevalla kuviolla mennä toi alapuoli. Käydään katsomassa, me kaivoin tuolta nyt muutaman laudan, että minkä näköisiä ehdokkaita sieltä löytyy. Siinä olisi nyt te laudat ja ne näyttää tältä. Ei hulluman näköistä pintaa. Niistä voisi valita aina sen parhaimman puoleen ja sitten sahata niin, että se riittää se. Jossakin on jotain pieniä halkeamia, mutta siinä on kuitenkin näin paljon leveyttä täällä. Että ja sitä paitsi tämä on niin pitkä, että tuon halkeamakohdan voi kyllä varmaan tuosta pätkästä poikki. Nämä on niin kuin, tuossa on mun käsi, niin nämä on sellaista täältä leveämmästä päästä, niin mitä tämä nyt olisi 350 vähintään. Niissä on aika komeita noita kuvioita tuossa reunassa, niin jättäisi tämän sitten ihan luonnonpinnalla siihen alas ja sahapinta sinne ylöspäin ja reilusti tervaa molemmin puolin. Tämä on vähän kapiampi tämä lauta, mutta tässä olisi tietysti ilman muuta toi puoli tulos käyttöön. Menee tietysti aika ohueksi, tämä on sellaista kohtaa sahattu, mutta ei se haitta mitään. Sen kun ottaa ihan täältä reunasta, niin tuossa on vähän tuollainen kapia paikka, mutta jos siihen jää vähän sinne yläpuolelle tällaista jälkeä, niin se jää kuitenkin sen pellin alle, mikä siihen tulee se kattopellin värinen lista sitten. Niin jos koettaisiin näistä saada, varmaan nyt mittaan siitä
mistä kohtaa ne sahataan ja sitten liitunarulla räpsäytän siihen sen linjan ja sahan ne joko tuolla pöytäsirkkelillä taikka sitten tuolla vannesahalla. En tiedä kumpa olisi helpompi. Kummallakaan nyt ei tule ihan viiva suoraan, kun ei tuossa pysty mitään ohjuria käyttämään, mutta ei se nyt ihan millistokkiin. Näistä tulisi sitten ne. No niin, ja eikä näitä sahailuimien alla tässä kuvaamaan, että eiköhän tästä siirrytä sitten jo pikkuhiljaa sinne näiden valmiiden asennukseen ja sitten kattopellien nosteluun sinne päälle. Joku päivä sitten, mutta ei tänään. Toivottavasti tällä viikolla. Palaamme asiaan. Terve. 17. syyskuuta 2024. Lämpötila noin plus 21 oli auton mittarissa ja parvekkeen mittarissa, mihin paistaa aurinko, niin oli 30. Eli nyt on loppukesän varmaan viimeiset lämpöiset ilmat, niin täytyy käydä tekemään tuota rakoliiterin kattoa. Ja tuossa tosiaan eilen saatiin sahattua nämä päätyräystä, että nämä vinot, julkisivulaudat, eli ne otsalaudat, mitkä jää näkyviin, niin tota, kun se suunnitelma muuttui, että niitä ei tehdäkään tuosta normaalista sahatavarasta, eli siitä 22 kertaa 150, mistä on noin pitkät räystäät, vaan ne tehdäänkin tämmöisestä tuppeesahatusta männystä, ei männystä, vaan kuusesta, anteeksi, mihin jätetään tämä luonnon mutkikas kuviointi tuohon reunaan näkyviin. Nämä on nyt niin pitkiä, että me en saa tästä nyt tätä kerralla esiin. Mepäs nostelen nämä tuohon alas, niin katsotaan vähän minkä näköiset näistä tuli. Täytyy liuuttaa ne ens tuohon ja sit ottaa siitä eteenpäin. Nämä on pystyy kuivuneesta kuusesta sahattu tuolla Elimäen suunnalla. Nämä puut ja sitten näitä on vähän hiottu tuolla fiiperlaikalla pinnasta sitä vannesahan jälkeen pikkusen pois ja samaten toi, mistä kuori on poistettu, toi puun ulkopinta, toi viistosivu, niin se on tuolla teräsharjalaikalla putsattu noi kuorenjämät siitä pois. Näissä on pieniä jälkiä ja halkeamia ja pieniä toukan koloja voi olla ja muuta, mutta nämä on kuitenkin ihan hyvää kovaa puuta. Näistä tulee ihan siistit, varmaankin ne päätylaudat. Tänään olisi tarkoitus nyt aloittaa hommat sillä, että nämä mallataan sinne räystäälle ja sahataan jiirit valmiiksi ja pituudet valmiiksi. Sen jälkeen nämä tervataan molemmin puolin. En tiedä, ehditäänkö muuta tänään tekemään, mutta katsotaan. Oho, laitetaan nää nyt vaikka tää. Ensin vähän tarkastelua varten. Ai ne toiset kaksi vielä. Semmoset ne nyt sitten on. Kyllä niissä ihan kivasti noita muotoja on. Ehkä antaa vähän luonnetta tuohon päätyräystäiseen. Joo, ei siinä mitään. Nyt täytyy hakea työkaluja, puristimia ja vatupassia ja sirkkeliä, että saa ne tuohon mallattua. No niin, nyt alkaa olla nämä räystään päätylaudat
tervassa. Kahta ei ole vielä sahattu ihan valmiiksi asti, kun siellä voi tulla vielä pieniä muuttujia matkaa, mutta nämä kaksi on jo sahattu vinoksi. Ne menee tähän julkisivu päätyy sitten vastakkain. Eli tonne noin. Sitten tähän räystäällä laitoin tollasen 32 millisen korokeriman, joka merkkaa nyt sitä pellin ylimenevää osaa. Se ohje oli 40-50 milliä, mutta me katsoin, että toi on nyt parempi tässä tapauksessa. Tämä on niin jyrkkä tää katto. Sitten siinä on tämmönen ruodelauta pystyssä ruuattu kiinni, mitä vasten ne voi täältä laskea ne pellin päät, niin se menee sitten pakolla suoraan ton räystään mukaan. Joo, jos avattaisi sitten tää peltipaketti, kun ei tiedä yhtä, että mihin järjestykseen nämä on tänne pakattu. Todennäköisesti ne pitkät pellit, mitkä tässä tarvitaan ensimmäiseksi, on tuolla alimmaisena, niin toin tuohon ton perävaunun viereen, niin sinne voi mättää ne ylimääräiset sitten. Katsotaan, mitä tuo on syönyt. Metehe Oy, voimakaari 17, Joutsen. Takuulla terästä lukesin. Sieltä ne on toimitettu. Noin, kovalevyt vähän sivumaatteita. Siellä on oikein nostoroputkin valmiin. Näköjään siinä on jätetty liinat. Jos ne meni suoraan kattokemaalle nosturinkaan, niin tästä nostettu niin näppärästi. Hyvin on pakattu. Hyvin on pakattu, joo. Siellähän on pelti, havuvihreä pelti. Vähän tommoista, no joo, ihan ton kuusen havun väristä, mutta aika lähellä, tää on vähän niin kuin harmaa vihreä. Noin. Ot, näkyykö siellä mitä? Suoraa pelti, ei näy. Kai ne sit siellä alla on, siinä pitäis olla 11 kappaletta, 1250 kertaa 2000. Eli sellainen 30 neliöksi tulee suunnilleen, niin pitäisi olla sitä listakamaa. Joo. Mutta ne alimmaiset täytyy saada esiin, nyt pitää saada noin tuosta välistä pois, noin lyhyemmät pätkät. Noin, tässä on aika kiva tässä kärjissä, kun tässä on kunnon tukijalat, niin laittaa ne maahan ja sitten tuolla peitin kanssa kiristää sit löysät pois tuon nokkapyörän kanssa, niin tänne saa laittaa painoa reilusta tänne perään, ettei tää kippaa, vaikka tää ei ole autossa kiinni, niin helpompi tällaisessa varastointihommissa käyttää. Tyy varmaan laittaa jotain vähän, tai no en mä tiedä tarvitsi ne olleen sen kummempaa. Täällä on pehmonen kumimattu, voin sen päälle laittaa. Laittaa sitten tuohon peltien väliin, ettei ne naarmuta toisia. Vähän varovasti kuitenkin käsiteltään. Äiti voin pääsee uuteen peltiin käsiksi, aina noita ruosteisiin vaan. Yes. Niin, yön aikana oli tervatut laudat petänyt ihan tommoseksi kalpean harmaaksi, ruman näköiseksi toi pinta, niin katsotaan huvikseen. Nyt onhan tässä ollut lämmin ja kuiva päivä, niin koitetaan vähän tälleen polttamalla elvyttää sitä. Se kiehautetaan toi terva tuohon pintaan ja kosteus pois siitä puusta. Ja mahdollisesti vedetään sitten toisen kerran vasta, kun nämä on kiinni tuolla nämä puut. Komeita kuvio. Siinä näkyy, toi on lämmitetty ja tää on lämmittämätön lankku. Kyllä se väri paranee siitä, kun annetaan vähän lämpö. Noin, nyt olisi tämä julkisivun otsalaudat siinä vähän mallattu paikalleen ja ruuvipuristimen kanssa kiinni oikeassa kohtaa ja kävin hakemassa vähän pienempiä, sirompia ruuvia. Se on sen verran ohutta toi lauta, niin
Nyt alan tikkaamaan sen siihen kiinni lopullisesti ja sitten se tervataan tuossa vielä kerran tuossa paikallaan ollessani. Tehdään näin. Jaha. Ei osunut. Tää on niin paljon leveämpi kuin toi. Leveämpi kuin toi takana oleva puu. Jatko jalat. Illalla ja alkaa hämärtymään jo. Ei ole enää illat niin kuin kesällä oli. Mutta tässä on päädys nyt, noi räystäslaudat on jo lopullisesti paikallaan, tai noi otsalaudat päätyräystässä ja ne on tervattu tuossa paikallaan alles vielä toisen kerran ja täällä on peltien laitto ihan hyvällä mallilla. Siinä on koko tämän puolen lape on niin kuin nosteltu ylös ja sitten kaikki paitsi toi viimeinen niin on ruuattu jo ylä- ja alareunasta kiinne sekä pikkusen toisiinsa siitä jatkosaumasta. On kyllä tosi hyvän näköinen. Täytyy tyytyväinen olla. Toi viimeinen on nyt pelkästään puristimien avulla tos, ettei tuuli lennetä sitä pois. Ja siellä on noi ruodelaudat täytyy vielä lyhentää ja sitten sinne alle tulee kakkosnelonen pystyy ruodelautojen alle ja sitten ollaan samalla leveä,
leveä pintalauta, tuppeen sahattu, tulee sitten myös tänne päin. Siinä oli 18.9. keskiviikon nyt saavutus. Tämän puolen pellit niin sanotusti heppiin. Koska kova ruuaminenhan siinä on vielä, mun täytyy vähän miettiä, että millä me menen tonne päälle sitten, ettei ne tuu kengän jälkiin ja painumia tonne. Alkaa ilta punertaa jo taivas tuolla. Oli tosi hyvä päivä vielä tänään kyllä tehdä ja on luvattu koko viikoksi. Tossa on aika tasan noi ja toi, mutta sitten täällä on työvaraa jätetty näihin muihin, niin ne täytyy vielä panna poikkia. Sitten tähän tulee, pystyy se kakkosnelain tähän alle, niin sekin pitää päästä tuolta yläkautta sitten ruuaamaan. Ne on sitten seuraavat hommat, sekä tuolla on toisella puolella vielä niin paljon kaikkea rojuukin, mutta semmonen peltikatto siihen tulee. Ja räystäis on toista metriä pituutta, että ei pitäisi heti vesi tirskua näillä seinillä. Suuret kiitokset vaan taas kerran tervamestarille, joka oli apuna tässä nostelemassa näitä peltejä tonne katolle, koska yksin tällä ruodolla, mikä meikäläisellä on, niin siitä ei olisi tullut oikeastaan yhtään mitään. Täällä on vielä tätä hirsivarastoa, mitä on jäänyt jäljelle näistä hommista. Laskeskelin tuossa yöllä, kun heräsin ja mietin tätä rakennelmaa ja kaikkia maailman asioita, niin funtsasin, että ehkä semmoinen 400 metriä on jotakuinkin kuorinnut käsin tätä hirttä tähän nyt 4 vuoden aikana tähän rakennelmaan. Ja täällä on vielä näitä ohuempia latvariukuja ja muita. Nämä pitäisi siivota tästä pois, koska nämä on tämän peltien noston tiellä tonne ylös. Nämä menee talveksi tuohon liiteriin sisään suojaa katon alle tai ainakin sitten tuon räystään alle, mutta pitää näille keksiä joku juttu. Että tässä on nyt vielä ainakin 9 illaksi hommaa ennen kuin pääsee tälle lappeelle nostelemaan noita peltejä. Mutta tämä oli oikein hyvä päivä. Joo, sitten kun on katto ja listat paikallaan, niin tässäkin on mukava syyssateis istuu. Tämä on noin tästä päätyseinästä noin 120 senttiä tämä päätyräys. Tässä pysyy polvetkin kuivina. Pääsee sitten sen jälkeen suunnittelemaan tähän sitä oven tekoa ja muuta. Mutta paljon on työtä vielä ennen sitä. Joo, ei se mitään. Jatkuu huomenna tai joku päivä ja koitetaan saada tähän yhdelle videolle nyt kuitenkin toi katto valmiiksi asti. Pysy mukana. No niin, morjesta. Nyt on 19. päivä syyskuuta ja kello on 7:15. Tuossa 4 maissa tuli aloitettua nämä kattohommat täällä rakoliiterillä. Ja sain kaverin auttamaan. Erittäin hieno homma. Ollut paljon sellaista puitten sovittelua nyt ja kokeilua tuossa, että ei olisi oikein yksin tullut yhtään mitään. Ollaan tuota räystä tuossa vähän nyt valmisteltu. Minäpäs näytän, mille se näyttää nyt. Aurinko laski jo taas. Tässä on nyt kakkosnelonen laitettu tähän reunaan. Ja ruodelauat on ruuattu 2 ruuilla kaikki siihen kiinni. Se on nyt erittäin tukeva toi reuna. Ja nyt seuraavaksi se olisi tulossa sitten se luonnonmuovaama päätyräystään otsalauta, mitä tuossa just parasta aikaa työstetään, mutta sitä ennen laitetaan tuohon kakkosneloseen terva tuonne väliin vielä varmuuden vuoksi. Tosiaan täältä eilen jäi sitten tämä yksi kattopelti irti, se on tuossa päällä jo valmiina, mutta sitten vasta kun saadaan tänne tämä vimppolauta paikalleen, niin voidaan ruuata toi muutamalla ruuilla toi kiinni, ettei se pääse tuulella karkuun. Ja sitten jossain vaiheessa lisään ne keskelle tulevat ruuit, mutta se on nyt sitten molemmista päistä, niin se kyllä riittää. Ja sitten sen jälkeen pääsee sitten tuonne toisen lappeen kimppuun.
Tässä on nyt harjan kohtaa tulevat nämä otsalaudat tässä. Ja tuossa nyt näkee, että se on laitettu tämän vastapelurin kanssa kohtaamaan toi, niin siitä piti pikkusen hioa tätä, niin kuin tätä kapeammaksi tätä ehjänlaudan kohtaa, niin sitten se sattuu toi tarkasten toisenkaan. Niin se on pieniä halkeamia tuossa, mutta tuohon toiseen lautaan porasin reijän täältä yläkautta ja vedin sinne pitkän ruuin vahvikkeeksi sisään. Tähän saatan laittaa vielä varmuuden vuoksi sellaisen, mutta tuolla ei ole niin kuin mitään merkitystä. Se tulee täältä kuitenkin kiinni tuohon kakkosneloseen ja sitten tähän päälle tulee kulmapeltilista sitten. Elikkä se päätyräystään ylälista siihen päälle. Tämmösiä täällä nyt puuhaillaan. Niin se vaan alkaa pikkuhiljaa kesä muuttuu syksyn puolelle. No niin, nyt tuli kakkosnelonen tervattuun ja päästään seuraavaksi asentelemaan nämä otsalaudat siihen paikalle. Onpahan nyt sitten terva tuollakin välissä, jos siellä jotain kosteutta joskus mukamas pääsis, mutta se jää listan alle sinne se sauma piiloon. Ei sinne tarkoitus on vettä päästä, mutta onpahan nyt sekin tervattu sitten. Pimeäksi menee tää ilta. Yritetään saada tänään vielä nuo otsalaudat tuohon paikalle. Katsotaan, kuinka tässä käy. Joo, ei se lähde minne. Mullakin on just otin pyykistä tota kalsareen ja sukkiin, niin mulla on varmaan tää työpaita ja housut siellä, niin ne haisee ne kaikki alusvaatteet ihan terva. Joo, ja sit kun siinä on vähän pellavaöljyä, niin Sanna aina sanoo, että ai se taas on sellaiselle leutannuille kalalle. Siinä on sellainen jännä, se ei ole mikään kauhean hyvän hajunen se pellaväyli. Sitten kun se sotkeentuu tuon terva ja tärpätin kanssa. Terva itsessähän on oikein mahtava tuoksu. Jotenkin vaatteissa vähän muuttuu se käyry. Mä otan hanskat täältä. Ei, tarvitaan ne kärkisarja noissa ruueissa, on pienempi toi kanta. Ei kun nehän on tässä vieressä. No, löytyy. Joo, joo, käden vaan laitan sopi. Ne ei tarvii mitään alkureikiä, kun on niin pieni. Joo. Joo. Joku lentelee vielä iltalennon. Pari vuotta sitten naapuri lähti aina tuosta joesta 50, alle 100 metrin päästä lento oli kiva aina seuraa tuosta. Omasta rannasta vesitason kai tuli takas. Hetkinen, se on tää nyt se mikä menee ekana. Jos mä tää puoliska laitetaan nyt. Joo, tää pitää mennä nyt heittämään kun on video pyöriin. Joo, ei saa tipahta. Pitäisikö vetää suoraan vaan ruuillakin, ei mitään leikitä enää puristimen. Laitan tänne yhden ruuin vaan silleen vähän hollille. Niin. Jos se istuu sieltä hyvin sitä vasten ja korko on hyvä, niin joo. Tehdään silleen, että napataan. Tässä on vähän tätä käyryyttä. Pikkusen kyllä ehkä kannattaa vetää sitä oikoiseksi tällä, ettei se ruui mene läpi kokonaan tuosta tervalta pehmennetystä laudasta. Laitetaan molemmat muutaman ruuilla, niin sitten me tikkaan ne lopuksi niin kunnolla. Ja laitan tuosta puristimen kohdalta nyt yhden. Joo, minä voin tuosta olla vähän. Kato nyt mihin kohtaan se ruuensa. Tuo vaan. Oho, onko se nyt hyvä? Joo. Eikö se vähän ylös? Siis noin on kato taas sitten ja alla. Eikö hetkinen? Niin, eikö vähän ylös? No en tiedä, laitetaan siihen puristin tuohon. Tuohon puolelle, siihen vähän alemmaksi tuohon väliin. Katsotaan miten ne istuu nää. No vähän kippariin nää luonnon puuten. Ei se nyt millistä kiinni, se peltihän ei jäänyt tän päälle. No, en mä tiedä. Voisin puottaa ihan vähän sen. On, on nyt tulee kaikki puheet ja kaikki, nyt ei tulla tarkkaan mitä haastella. Sinne meni. Sitten toinen sama juttu. Elikkä nyt täytyy kääntyä tunne. Onko olla vaan niin pimeätä, että välttämättä tuolla ei enää muuta näy kuin ääni kuuluu. No niin, tää on hallinnassa. Katsotaas. Tähän mun täytyy nyt laittaa puristin, kun tää on vähän ropeli tää lautani. Ja saan katsottua, miten se istuu tuohon. Ja voidaan sit sieltä kolauttaa päittäin vähän, niin menee varmasti tää jiiri kiinni.
Tosin kyllä tää ihan tosi hyvin istuu. Niin on nyt, minä tuun auttaa. Se ei ole alas. Aha. Voi olla, että... No, katsotaan. Minähän se tuli se nuija. Kopsuttelu nuija. Tota, valutetaan sitä vähän. Se on vähän ylhäältä nyt. Tai aika paljonkin näköjään. Mut nyt kun me lyön, niin se tiukkaan tuolta jiinikin sit samaan. Se pitää nyt valua alaspäin samaan. Riittääkö jo? Tuli kaksi vahingossa. Oh, me laitan tähän ruuvin. Se on vähän ylhäältä. Ei sekään mitään haittaa. Ja se vähän kääntyy vielä. Joo. Ei oikein mennä nähdä. Tuunpas laittaa sinne nyt jonkun. Ehkä sit vähän pääsee. Pikkusen taipuu vaikka se nyt pari ruvun. No menee se. Varussormit meni vähän liikaa. Tato. Se on tässä tervas ryhty. Niin on. Tää kokeilla missä kakko. Onks tää rako tällä välillä? On siinä vähän kylmisiäkin varmaan puristinut jollain. Voi senkin siirtää, sit tarvii enää. Ja täältä ylhää tikkaan sit pikkusen jukiin. Vähän vuoron penää ylhäältä ja alhaalta. Puristuu tasaisesti. Tässä on ilta mennyt. Nää nopeet miettii nää asiat, mut se toteuttaminen on ihan toinen juttu. Se ei mene niin äkkiä kuin miettiä. Ei kannata turhaa oikookaan missään, että tekee sillä sen, että saa hyvin mieli sitten katella sitä myöhemmin, eikä tarvitse miettiä, että sieltä jotain puuttuu jostain välistä. Tuossa olikin. Täytyy vähän siirtää tikkoita. Vähän jäi huonosti. Vaan vähän jännitystä. Ei tarvitse, on ihan hyvä. Ihan hyvä. Oho, meni vähän liian reuna. Terva siihen täytyy vielä sit sipasta. Silläkin juhalle täällä alkaa vähän nyt jo kosteutta olla, mutta ei se tota tässä pysty laudassa vesitys. Ohoi, iltavuoro joo. Vähän kun mennään myöhemmälle syksyyn, niin täytyy tota laittaa kunnon valonheittimet, kun alkaa tekee reikiä seinään noita ovia. Vielä on toistaiseksi pärjännyt ilman. Se oli siinä. Ai. Nyt tänne vielä muutama skruuvi. Ei oo enää sellaista näkyvyyttä. On se vaan komeita toi luonnon muoto, ei sit mihinkään pääse. Onneksi tuli älyttyä, että laittaa tämmöset laudat, eikä niitä yksitotisia tavallisia. Pitäisikö tuo vielä laittaa yksi? Okei, näe enää missä niitä on. En tippu vielä. Ei oikein meinaa nähdä enää, missä näitä ruueka on. Housut meinaa tippuu. Vähän vielä. Sitten pikatervaus päälle. On tässä hyvä valo tässä koneessa. Tuolta, tossa on vähän tyhjä paikka. Puristetaan pikkusen. Ei tarvii ruuinkaan sit vettää, kun ei se pien ruuin jaksa oikein kauhealla voimalla vetää noit yhteen. Mieluummin vetää ensin ja
puristimelle ja sit tuikkaa ruuhin. Ei tiennyt tääkään kuusi, kun pystyy kuoli jonne elimään mettään, että se tällaiseen paikkaan pääsee vielä paraatipaikalle kaikkien ihaltavaksi. Eikä jäänytkään sinne lahottajien ravinnoksi mettä. Oho, näin on siellä hanska kiiki. Vieläks on ruuhi tässä, kaksi on vielä. Kaikki laitetaan, mitä ei vie takas pussi. Noin. Se on hänessä. Päätylaudat on paikallaan nyt. Jes. Tervaamista mun on turha kuvata, koska ette työ nää sit kuitenkaan. Joten päätetään tän illan työt tähän, kun ei tässä enää muuta saa oikein tehty. Suta sen tervan päälle ja huomenna perjantaina, jos henki pihisee äijissä, niin tai ainakin meikäläisessä tervamestarin menoistaan tienä, niin täällä sitä tavataan näissä merkeissä. Ei muuta kuin tähän väliheipat tähän videoon, että moi moi. No niin, tänään on 20. syyskuuta perjantai. Ja ollaan oltu nyt tämän kuusiaidan puoleisen Lappeen kimpussa tämä päivä. Ja hommat on edennyt ihan hyvin, vähän pelottavankin hyvin. Vähän jännittää, että mitä tässä tulee vielä käymään loppuvaiheessa, mutta tervamestari löyti sahan pölyä tuolta puruun vähän tuolta katolta, niin siivotaan ne pois, ettei häiritse. Siinä oli peltin vieressä, kun eilen sahattiin sirkkelinkaan, niin siellä on tuota sahajauhoa vähän jäänyt tuonne päälle. Kaksi peltiä on jäljellä tuolla pinossa ja sen verran tähän menee. Viimeinen laitetaan sitten pari tällaista pykälää, niin kuin tuohon tulisi normaalisti se sauma, niin sitten se tulee tänne ja tän yli tänne, niin se sattuu just tuonne päätyräystään lautaa, mitä tuossa eilen illalla laiteltiin tuonne. Kohta se on listoja vaille. Ylläks me tällä tästä? Tän lauan päällehän voisi mennä seisomaan. Sehän on ruuattu niin tiukasti kiinni. Sahaa pölyt pois katolta. Oi! Voi voi, kun oli sotkettu. Ei malteta sateita ottaa. Kyllähän se sade tämän puhistaa sitten. Mutta pitää sitten nyt tässä monta päivää ihailla vielä ennen kuin saa ne listat sitten. Ei jaksa katella näitä puruja. Kyllä se nyt varmaan kelpaa. Ehkä. Mittakeppi. Tonne päin. No noi loput lähtee, kun ottaa ton lauan sit pois. Hyvä on. Se on kyllä hyvää. Mulla pois tieltä ja ei muuta kuin toiseksi viimeisen pellin haku.
Peltiä. Onneksi nää ei ole 6 metriä pitkin. Nostetaan se pystyy tuosta. Nyt tulee noin kuusenokset vähän meidän eteen kohta. Ei voi mitään. Tää vetää narun. Oikein päin. Siin jos se pysyy hetken. Mitä? Ai joku lommo. No. Se helposti reuna sit nousee vähän ylös. Sen sitä saa murjottua takaisin. Ja taas hämähäkki pois täältä alta. Nonni. Ai. Hyvä. Yläsauma aika hyvä. Etenemä näyttää tismalleen samalta kuin toisellakin puolella. Joo. Onko siellä rako? No, on tässä vähän. No voin sitten täältä vähän. Tähän vähän heiluu tässä näin. Niin. Mutta ehkä se on parempi katsoa. Tota, onko se, oho, jalka meni läpi. Onko se, istuuko se hyvin täältä? Se menee vähän yli tää sauma ton edellisen nokan, että tekisi mieli vähän vetää sit tänne, mutta... No nyt, joo, nyt siinä on kuitenkin jo pienrako tässä. Kuin paljon? No, milli. Ei se haittaa mitään, sit joo. Se on siinä. Joo. Otan sen koneen ja... Sit vasta kun se milli on pankkitilin, niin... Ruuvi on taskus vielä, joo. Se on ihan ok. No. Niin enemmän se sauma näkyy sitten kuitenkin, jos se jää auki toi jatko. Oi. Huhhuh. Melkoista voimistelua. Siinä. Ai niin, siihen viereen vielä. Joo. Noin. Metalli lastuu meinaa, jää tuonne tiivisteen alle, niin täytyy vähän puhallella. Aika paljon tulee tänne, että ehkä sinne niin paljon jää sinne tiivisteen. Niin sitä lastuu? Niin. Joo joo. Jätteen tuliko sinne aika paljon rakoa jo? Ei. Joo, joka toiseen. Elikkä tuohon. Täällä on kepison mittavierut ruodelautojen kohdalla laitettu. Joo, ne on pyörin tässä koko ajan. Oho, meinaa mennä liikaa. Se, jos siinä on vähän lommoa siinä ruodelauassa, niin se vetää luttuun ton pelli. Missä meidän sauma oli tossa? No joo. Siihen päälle yksi. Oikein se suunta. Noin. Viimeistä peltiä vaille.
täältä päädystä ja laitetaan ohjeen mukaan 500 millin välein kiinni tää viimeinen ura ja ruoteet on sillä samalla jaolla, niin tää menee just kivasti näin. Sitten pitää miettiä, minkälaisella jaolla tänne puoleen väliin keskelle laittaa niitä ruuja joka kolmanteen tai joka neljänteen ja aina mihin ruodella auta, että saa jonkun järkevän symmetrisen jaon siihen. Ja tässä viimeisessä pellissä kävi sellainen pikku moka äsken, katon, että mitä se irvistää tuosta alhaalta ja ei pultti vetänyt tai tuo ruuista kunnolla kiinni toiseen peltiin. Oli jäänyt sinne uran pohjalle, tullut laitettua siihen toiseksi viimeiseen peltiin vähän liian pitkälle toi ali- ja ylin kiinnitysruui, niin joudui vielä mennä tuonne hankalaa paikkaa ylös ja tuosta alhaalta ottaa auki ja taivuttaa tuot pellin reuna, että sain sen ylimääräisen ruuin sieltä alta pois, mutta se nyt on ihan hyvä. Nämä reunat, mä laitan kiinni, niin sitten saa tältä päivältä riittää. Täytyy sitten viikonlopun aikana yrittää miettiä, että minkälaiset listat ja piirtää sitten peltisepälle kuvat, niin se pokkaa mulle harjalista ja nämä päätylistat. Tähän linjaan nämä päätyruuit kiinni. Tää tuohon tommosen pienen stopparin. No. Pysy siinä nyt. Noin, ja sitten mittakeppi, missä on ruoteiden paikat merkattu, niin laitetaan tuohon harjan päälle tuohon noin, niin siitä näkee sitten tikata 500 millin välein ne kiinni. Sitten voisi tältä päivältä lopetella pikkuhiljaa. On kyllä ollut ihan mielettömän hienot ilmat. Siis todella upea, aurinko on paistanut ja ei ole liian kuuma helteinen, mutta ihan sellainen teepaita keli ja vähän hiki lentää sopivasti. Täytyy olla tosi tyytyväinen, että tätä jos joutuisi tihkusateessa tekemään, niin tämä on ihan kauhea homma. Jotenkin ne ikää kun tulee, niin noi säät enemmän vaikuttaa siihen mielialaan ja innostukseen ja kaikkeen. Tällainen keli kun on, niin jaksaa kyllä painaa. Ja tänään ollaan pidetty taukojakin, käytiin tuossa hakemassa vähän pakkelsia, keiteltiin kahvit ja istuttiin ihan rauhassa. Että jos on ollut sellaista päätöntä vuokkaamista, niin kuin meikäläisen yksin aina tahtoo olla tämä. Tässä jää vielä viikonlopulle nyt vähän muutakin aikaa kuin tää näin, että jaksaa sitten ensi viikon lähteä maanantain töihin. Joo, mutta nyt me laitan noin loput ruuit tuohon. Tai laitetaan yhdessä. Puhaltelen sen takia tuohon väliin, kun tahtoo jäädä noin metallilastut tuohon pellin ja tuon prikan väliin. Oi, oi. Yksi vielä. Se oli siinä. Nyt saa tältä viikonlopulta tämä työosuus riittää ja mietin nuo listat ja piirtelen kuvat jossain vaiheessa pellisepälle. Ja mietin sitten, millä meidän tänne katolle ruoan nämä välialueen ruuit sillä, ettei tulisi lommoja tuohon. Tuossa ei pysy kengät jalassa mitenkään, nyt se on sen verran jyrkkä, niin täytyy funtsata, mutta pysykää mukana videon loppuun asti. Laitetaan yhdessä nämä listatkin paikalle ja katsotaan, minkälaisia valmista katosta sitten tulee. Mutta tältä perjantailta väli heipat taas. Moi moi! Niin, siellä olisi nyt muutaman päivän urakoinnin jälkeen kattopellit paikallaan ja listojen kuvia mittoja pitäisi ottaa vielä ja piirellä vähän sen. Sitten sen saisi ihan viimeisen päälle valmiiksi asti.
Tervehdys täältä Pukinpajasta. Nyt se vierähti syyskuun lopulle, eli ihan viimeiseen päivään saakka. Tänään on 30.9.2024, jos ei joskus sitten muista vanhana höppänänä, vielä höppänempänä kuin nyt on, että milloin näitä on kuvattu ja tehty. Niin. Sitä vuotta ja aikaa eletään ja säät muuttu kylmäksi. Tänä aamulla oli ensimmäinen aamu, kun piti auton ikkunoita raapata. Tuossa ylös noustasi joskus 7-8 aikaa, oli vielä 3 astetta plussan puolella kuitenkin, mutta ehkä se on yöllä käynyt siellä 0 tuolla puolella. Meillä olisi nyt rakoliiteriä tässä, harjapellit. Ihan ammattipeltisepältä mittojen mukaan tilattu tämmöiset. Siinä on tuollainen jäykistepokkaus tuossa päällä, niin kuin olisi ollut tämän kattopellin toimittajankin mallissa, mutta leveyttä on sitten reilusti enemmän. Ja tällä pokkauksen jäykistävän ominaisuuden lisäksi tällä saadaan myös sellainen ilmankiertorako vähän enemmän tuonne harjalle, eli sellaista pitkittäistuuletusta olisi ajatuksena. Ja sitten on 2 eri leveyttä, on näitä päätylistoja tuohon. Kun se pelti loppuu tuolta takapuolelta vähän eri kohtaa suhteessa tätä otsalautaa verrattuna tässä alkupäässä, niin vähän leveämmät menee tuonne taakse ja kaposemmat sitten tähän eteen. Ja 2 metrin pätkistä niin 2 peltiä menee tuohon ja sitten näitä harjapeltejä menee sitten 6 kappaletta. Ajattelin vaan, että tähän nyt pikkusen jäi väkisin, vaikka tuon nyt muksii kiinni tuon sauman tuosta varovasti vaikka muovinuijankaan, niin sinne tahtoo jäädä kuitenkin joku pikkunen rako, niin kovalla tuulellahan se voi painaa vettä täältä raosta. Niin ajattelin, että varmaan hyvä siihen alempaan peltiin vetää pikku noro jotain silikoonia aina ennen kuin painaa sen seuraavan siihen päälle. En nyt ihan äkkiä muista, koska olen viimeksi harjapeltiä asentanut, mutta näin niin kuin maalaisjärjellä ajateltuna. Noihan ei nyt tietenkään tarvii mitään noihin, kun ne on tuollaisessa paikassa, mikä kaataa, mutta kun näin jää melkein vaateriin, niin tuosta se pikkusen kovalla tuulella ja sateella painaa sitä vettä sinne. Onhan siellä nyt se aluskate, mutta eihän sinne tarvitse ylimääräistä vettä laskea. Käyn katsomassa tuosta pajasta, että löytyisikö sieltä joku silikooniputkilo, että voisi laittaa tuohon alle pienet narut silkkariin siihen tiivisteen väliin. Terve orava, löysitkö tammen terhon? Löysitkö? Älä laittelee tässä peltiä, älä pelästy. Laitetaan pellit tuohon, että se pelästy. Voi voi, kun mulla olisi nyt kamera tässä käsissä eikä tuolla jalustassa. Sinne se meni. Joo, orava tuli tuohon 2 metrin päähän katsomaan tätä työjohtajaksi valvomaan tammenterho suussa, mutta tosiaan aloitetaan näistä, tai näistä se nyt pitää aloittaa joka tapauksessa, mutta tästä helpommasta päästä metin tuohon tikkaat ja käydään ruuaamaan näitä peltejä kiinni. Tikkaan etsintään siis. Siihen tulisi ensimmäinen ja samaa tasoa tämän kattopellin kanssa. Tämä pelti tulee pitemmälle täältä alhaalta kuin tuolta ylhäältä. Tuolta pikkusen näkyy tuota lautaa. Siinä on ehkä se sentin verran eroa. Voisi ehkä täältä jättää vaikka pikkusen irti tai sitten ei. Kummin se nyt vähiten näkyy. Eipä se nyt haittaa mitä, jos tää rako kapenee täältä nyt pikkusen enemmän kuin tuolta ylhäältä. Jos on kai paras laittaa molempia tasaisesti kiinni, niin sen saa tästä päältä ruuattua sekä sitten täältä sivusta. Tuohon voitais nyt laittaa ensimmäinen ruuheppi tuohon samaan kohtaan, missä on toinen. Tulee rivijatkumo siihen suorana ja kokeillaan, miten se siitä lähtisi menemään. Momentit pienemmälle, ettei me heti kierre korkkaa.
Noin. Joo, ja sitten sen saa tuohon puuhun kanssa. Ei tarvi kyllä pommittaa ihan älyttömällä tiukkuudella. Voisi katsoa, mihin toi menee toi. Katsoa, että mihin asti tää menee tää seuraava pelti. Ja. Eikö tähän sitten vähän tehdä mahdollisesti jonkun näköistä jiiriä tonne ylös. Tää menee tuohon asti. Ja joo, elikkä toi tulee yläpellin alle. Kaksi ruuvia voi laittaa tuosta alhaat lisää. Täytyy vissiin vähän siirtää tikkaa, että pääsee piirtämään ton. Sitten pitää ainakin tuo kantti ottaa pois. Vähän ne saa mennä päällekkäin nuo pellit sitten, mutta saa tuohon merkattua. Täältä sivusta ei oikein näekään. Siirretään vähän tikkaa, että pysyisiköhän tää tossa. Ei uskalla jättää. Se raapii koko katon. Uusi yritys. Just menee tikkaat molemmille puolille ohi tosta. Oho. Tää on taas tällaista aloittaminen. Tää on niin tätä. Niin, sitten se harjallistahan tulee sit sieltä tästä kuitenkin niinku tän päälle ja vähän ylikin. Tää nyt ei ole ihan niin älyttömän tarkka. Tosta lähtee. Noin. Noin. Noin, nyt olisi ensimmäinen pääty listotettu. Ihan hyvä siitä tuli. Joo, sitten ei muuta kuin tikkaa toiseen päätyyn ja sama homma uudelleen. No niin, nyt ollaan täällä liiterin takapäässä. Alimmat listat on laitettu tuohon ja tonne. Ja nyt sitten vielä taiteillaan tää ylempi. Pari suutaa tahtii siellä. Joo. Suunnilleen noin. Ja sit sovittaa. Tässä on nyt siis, tää menee varmaan melkein 300 milliä päällekkäin, että pari susileikkausta voi tehdä ennen kuin alkaa tulla tiukka paikka. On muuten keli kohdalla. Ai että. Siis ihan uskomatonta. Syyskuun viimeinen päivä, 30. päivä. Ja tää on ihan kuin loppukesän elokuuta tai jotain. Aamulla oli kylmä ja varjos on kylmä. Jos tuulee, niin on vähän viileä. Mutta tälleen kun aurinko paistaa, niin nyt tää huppari alkaa olla jo melkein liikaa. Ja huomenna on lokakuu.
Ei voi säätä moittia nyt. Eikä tarvikkaan. Ollaan saatu niin paljon tehtyä kuin vaan suinkin näillä eväillä, mitä itsellä on käytettävissä. Niin on pystynyt, niin täytyy olla tosi tyytyväinen tähän. Harjalistat kun saan tuohon vielä, niin sit se on pienten harjakaisten paikka. Noin, nyt olisi harjapellit paikallaan. Molemmissa päissä. Ihan hyvin istuu. Eikä peitä liikaa tuot leveätä päätylautaa. Se tehtiin 60 milliä alaspäin tuohon päätyyn, vaan tuo kantti ja sitten siihen 4-5 asteen kulmaan sellainen 10 millin tippalista taitos. Ja jees. Nyt täytyy katsoa se silikonitilanne ja käydä kahvilla ja miettiä, että vielä kun uskaltaisi tänään kiivetä noiden harjapeltien katonne katolle. No niin, nyt alkaa mennä jännäksi nämä hommat. Se alkaa tulla tätä tiltakastetta pikkuhiljaa pintaan ja meikäläisen jaloille ei mennä ja selällä tonne harjalle hajareisin konttaamaan, että nyt pitää sivut yrittää ylettää, mutta kun meinaa jäädä tikkaat lyhkäiseksi. Tein nyt tällaisen puurakennelman tuohon tikkaitten päähän. Se on tukevasti tuollaisella puuillon oranssilla teipillä kiinni. Lankut on kyllä ruuattu toisiinsa kiinni. Mitäs siinä voi käydä? Se voi lopsahtaa näin. Tai teipit voi mennä poikki tai jotain, mutta... No, katsotaan nyt yleensä, että olisiko täällä mahdollisuutta ylettyä tonne, kun tässä kiivetessä nämä tikkaat joustaa niin paljon, että ne painuu tuohon kattoon peltiin kiinni ja ei halua siihen tehdä jälkiä, että täytyy vielä tuohon joku laudanpalo löytää jostakin. Onko se tossa? Tähän väliin. Pysyykö se tuossa ruujen päällä? Voisi pysyä. Nämä on aika letkut ja nämä on pisimmillään nyt. Ja sitten jos tuo lauta tippuu tuosta välistä, niin alas tullessa nämä painuu luttuun nämä pellin reunat, että sekään ei oikein hyvä. Se pitäisi olla se lauta kanssa kiinni näissä tikkaissa. Tehdään nyt testi kiipeäminen, että onko tässä edes teoriasta mahdollisuutta. Tämä voisi kyllä jollain raudallakin pultata tähän kiinni, että tänne uskaltaisi tänne päätylautaa vasten sitten huoletta käydä seisomaan. Ja tietysti jos tikkait pitäisi joku tuolta alapäästä kiinni, niin muu kuin pyhä henki. Mutta. Nyt se lauta lähtee sieltä just veikä ja sit se menee se pelti kurttuun. Ei voi testata vielä ihan lopullisesti. Täytyy laittaa No se on siinä ja siinä, että ylettääks tästä. Ehkä tälle toiselle puolelle ylettää, mutta ei pääs nyt kokeilemaan vielä, kun tää lauta pitää saada kunnolla tää tähän. Muuten tulee kurttui tuohon pellin reunaan. Saisi olla pari metriä pitemmät tikkaat vielä. Otan tuosta puhtaan lauan pätkää ja vien sen tähän kohtaan teipillä kiinni. Voidaan kokeilla uudestaan. Hurjat hommat taas. Onko näissä mitään järkeä? Ei mitään järkeä taas näissä hommissa. Toi periaatteessa voi kyllä täällä teippauksessa vähän pyörähtää. Kestäisikö se kuitenkin? Jos ei paina jalankaan ihan tuosta kattopellin juuresta, niin sitten se saattais kestää. Ei siinä muuta kuin harjapelti kainaloa ja... Oho! Joo. Nyt se nousee ylös ja kun mie menen sinne, niin nousee tuolta alhaalta sitten ilmaa. Kun ei ainakaan vielä. Ai. Soittakaa sit apua, jos me tipaan. Kyllä hullun homma. Kaikkea sit ihminen ryhtyy. Toi teippi vähän hirvittää. Tästä kyllä tästä pääsee ruuaamaan. Mut pitäisikö tähän nyt sit laittaa linjalanka?
tai katsoa näistä ruueista joku matka tuohon, että se tulisi suunnilleen suoraan, kun tästähän sitten ei nyt pysty oikein millään määrittämään. Ja vähän yli tuolta päädystä saa mennä joku 15 milliä. On se siinä hyvä. Vähän vaikea on toi linja. Se helposti lähtee menee vähän näin. Mutta teoriassa tästä voisi selvitä hengissä, jos ei mitään kävisi. Käytännössä en tiedä sitten. Perhana. Pitääks toi nyt pultata jollain vielä tuohon tikakseen kiinni kunnolta? Se voi pyörähtää näin päin kuin tuonne alas polkaseen, kun se ei ole muulla kuin noilla teepeillä kiinni. Jos tähän jotkut latikan pätkät laittaisi ruuille, mikä puristaisi tuosta kantista, ei viittisi poraa näihin tikkaisiin reikkiin. Semmoisen me vielä ehkä kokeilen tehdä. Mutta ilta alkaa kylmenä ja uhkaavasti. Joo, tämmönen systeemi. Siinä on uppotukki nurmikolla. Painava puu vähän pantu siihen. Parit pienet kepit pystyy, ettei se pääsi lierimään. Ja sitten tikkaan siirtoa. Oi, kun kuoli kolaja. Saa silleen, ettei tulisi paljon jäljäkin tunne. Nyt mennään tänne vähän. Tohon asti päästään. Ja tuon tukin turvin. Toi meinaa vähän. Vähän valutaan. Vähän pitäisi saada ylöspäin. Melkoisia virityksiä. Älä kokeile tätä kotona sitten. No niin. Sitten täytyy hakea tuolta toi pelti jotenkin ja vetää se tuohon päälle. Silikoniliima on tuolla ylhäällä kiinni ja taskus on ruuin ja sitten toi kone mukaan. Tuo onkin nyt vähän hankala, kun tuli työnnettyä noin valmiiksi tuonne päätyyn noin pellit. Katso miten sieltä se saa napattua, mutta pysyykö tää pölkky? Pysyy aika tukevan tuntunen. Ei se hirveästi nostetta, mutta pikkusen työntöä tänne. Katsotaan kestääkö kolme peltiä, se on jo kestänyt. Oi. Jalat alkaa vatkaamaan kyllä joku kiipeily. Toi lauta saisi olla vähän ylempää. Toivottavasti se ei nyt taivutus kiipeilyvaiheessa. Nyt sillä ei ole enää merkitys, kun paino on täällä ylhäällä. Ja tänne on laitettu nyt kunnon kulmarauta kiinni, että tää puu ei lähde näistä tikkaista irti. Kaikkea muuta voi käydä. Kaikkea muuta jännää voi käydä. Toki mielenkiintoinen juttu. Millä sit on ne tuot saanut yhden pellin vielä? Tälle! Tiukkaat kengät. Tulee kaikki kolme, mutta ei voi mitään. Hullun homma. Tai ehkä vähän hullumpaa. Mutta tässä on nyt noin kaksi ylimääräistä peltiä. Jonne. Tää se viaa alestasta. En minä saa niitä täällä työnnettyä minne, ne tekee naamu joka paikkaan. Jotenkin alesta. Heti kun osuu Jonneen, niin valkoinen naamu tuossa vihreästä pellistä. Voi perseen soti. Ai helvet. Kohta on silikonipistoli. Siellä minne päivänvalo ei paista. Saakeli. Hölmö kun laitoin nää tuonne etukäteen. Ai. Ei voi välttyä pieni kolhut. Tämmösen systeemin. Näki mokomat paino, onneksi ne on vaan 2 metriä. Taas nää pois. Tuohon peräkärjää vasten. Ei muuta kuin uusi yritys. Ettenkö paremmin sanoa. Liima väliin. Tää on Fix All Crystal, erittäin kirkas. Mykket Clark, liima ja tiivistää kaiken. Limmarof Täättär Alt, kaikille pinnoille ja materiaaleille. För alla ytor och material. Herrekuus. Hyvä aine. Onks mikrofoni vielä pysyy päällä, kun nojailee sen päälle? Ihan vaan sen takia tää liima, jos se kovasti tälleen tässä suunnassa tuulee ja painaa vettä peltiä pitkin, niin sehän menee siitä välissä, kun eihän tällainen kulmikkaaksi pukattu rakenne, niin sehän on aineenvahvuuden verran liian aina pieni siihen edelliseen ton pelin verran. Se joustaa aika hyvin, mutta ei ihan täysin. Niin kyllä siellä on ihan hyvä olla mun mielestä toi silppari siellä välissä. Ei sit ainakaan kenellekään haittaa oo. Ja parikin senttiin on laittanut nää päällekkäin. Tää tulee nyt pikkusen vähemmin siitä syystä, että tuossa on just hyvä tuolla harja, mihin se on kiinni. Mä oon tuosta päältä ensin. Oon vetänyt yhden ruuin, sit kattonut tuonne päin ton suunnan, että mentäis koko ajan tuota harjakulmaa kohti. Kun ei tässä mistään nyt mitään mittoa saa. Itse joutuu makaamaan täällä, mutta tästä päältä kun katsoo, niin se näkee, että se kulkee niin kuin linjassa. Ihan ok. Ei ole ollenkaan huono näkynyt. Tuossa kuitenkaan se kiinni toisiinsa. Noin. Katsotaan tonne toi suunta. Kyllä se minusta osuu sinne keskelle. Sit voidaan lukita tästä ja tää saumakohta. Pistää tää molemmille puolille toi. Molemmille puolille ruuit. Siinä oli itse asiassa näköjään myös kattopellin sauma. Eli siinä oli 4 peltiä yhtä päälle. Tuntuu ottavan ihan tukevasti toi ruuhi. Tärisyt täältä saakaa itseäkin ja vispaan. Kai joka paikka vispaan. Hanskat kädessä ei tuu mitään. Ainakaan ruuhi kädessä. Oi.
No niin, sille meni taas yksi magneetilla hommi. Kaksi väliä ja ruuvi tuohon. Lastu puolella välistä, pois aina välillä, kun muistan. Sitten jos tuo linja on hyvä, niin siihen voi laittaa vielä muutama niin kuin tonne päin. Elikkä varmistetaan vielä. Ja vasta kun vähänkin on se siinä. Tai vähänkin onhan se jo 3 ruuvia, ei siinä käynyt mihinkään. Elikkä pari väliä sitten tuossa. Yllättäisikään vielä. Oi oi. 2 väliä ja ruuvia. Sitten tuonne. Ei tehdään. Ei mennä millään. Noin, enempää lähde kurkottelemaan tästä. Muuten käy köpölösti. Ai. 2 peltiä kainuus. Toi pitää katsoa, että se jää sieltä sentin yli. Toi voitte oikeastaan katsoa sieltä kameran suunnasta, näette paremmin. Jos näkee enää mitään, kun alkaa ilta pimenee. Toi olis tossa. Tässä nyt vähän reilu viisi sieltä. Me ehkä ohjaa sinne pikkusen hakeeseen paikkaansa. Tänne laitetaan se liima. Täytyy enää kiinni, että just ottaa, kun alkaa tulla kastetta jo. Perhanakone. Ja sakkukoneessakin, kun on tuo metallinen vyösolki, ja toisella puolella tää pidike, missä on noin, saa jotain pitseä siihen kiinni. Nää on pahoin, ne raapii joka paikka. Ne pitäis tällaista kattohommassa ottaa ehdottomasti irti. Saanko me tänne nyt tuot liimaa? Mutta voisin laittaa sen tietysti alempaakin, mutta ei se ole sen helpompaa. Kun ei näe, mitä tekee. Että et uskoisit, että siellä on sitä. Kyllä siitä tulee hyvä nauha. Ai hittoa. On siellä nyt sitä. Nyt parket saattiin limiä. Varaa vaikka kuin paljon. Nyt tuntuu, että meinaa ehkä lyhentää näitä ollenkaan, koska se olisi vähän sen näköinen se peltisaksi leikattu pää. Laitanko vaan sitten reilusta päällekkäin ton viimissä. Tällä on hittoa. Tuohon noin. Päälle ruuvi. Yksi ruuvi. Valo käy vähin kohta. Joo, me ollaan vähän liian pitkälläkin sitä paitsi nyt näitten tikkaitten kautta. Eihän me tonne yletä nyt millään ihan. Paitsi tällä kiuuttavaa näin sivut. Ei vittu. Tässä nyt käy. Eikä ne mitään. Sinun on nähty tiukasta. Tuo välillä pitäis saada kyllä vielä, mutta enää me tästä pääs millään siellä. Pääsikö ne suoraan? En miettää se mitenkään. Nyt menee kyllä huonoksi tähän. Eikä tästä näissä mitenkään tuo hyvä. Peris. Pakko mennä tätä harjaa pitkin. Vähän matkaa kurkottaa. 2 väliä. Ruvonikin mykistyy. Ja kuuluuko tästä lopussa nyt yhtään mitään? Koitetaan laittaa viimeinen pelti. Toivottavasti se on vaan tämän projektin viimeinen pelti. Mikrovoinnin laitoin nyt tuon hatun lippaan, en tiedä miten kuuluu. Kun se oli tässä rinnuksissa, kun makasin tuossa pellin päällä, niin pelotti, että se menee rikki. Oho. Ai. Joo, tuolla mulla on pikkunen raapasu tehty merkki. Vähän pitää ottaa tänne päin ja 15 milliä syvemmälle, niin silloin se on toisen, mihin se tulee. Tähän voidaan vetää tää liima.
Nyt se on siellä merkissä. Nyt se ei enää sivusuunnassa liiku. Nyt pitää yrittää tikkaa se vielä kiitä. Alkaa tulla tää yö kastetaan, niin ihan kostea tää pelti. Oho. Täällä päässä toi maa on alempaan kuin tuolla toisessa päässä, niin nämä tikkaat meinaa jäädä väkisin lyhkäiseksi, mutta jos pääsis tästä johonkin asti ja sit vaikka tuolta päästä, niin tavallisilla tikkaa sit koettais ylettyä vielä johonkin asti. Huhhuh. Yksi pitäisi kurkottaa tonne. Noin. Tästä tää toinen pää. Pääseekö me laittamaan sen tästä? Täältä harjan päällä istuu kuitenkin. Mie ei saa painaa sit liikaa. Ai ai, lonkasta käy vetää sua. Ei saa painaa sit liikaa, ettei se mene luttuun, mut jos tos on nyt yhdet ruuit, niin seuraavat tulis tohon. Kaksi ruuhia vielä. Yksi vielä. Saa sen tuolta nivusista kaivettuun. Oi, oi, oi. Vähän tähän laitoa täytyy laittaa. Sama linja kuin noi, koska siellä on tämän alemman pellin harja. Muuten se kampeaa silleen sivuttaen sen. Mutta tietysti, no, laitetaan siihen samaan. Tai yritetään. Se on siinä, kuulkaas. Ei muuta kuin harjakaispullo auki. Ja se pullo on vissyy tai Coca-Colaa, kun pukki on kyseessä. Joo. Ai, ai, ai. Nyt hengis ales vielä, niin kaikki on tyytyväisiä. Ai, ai, ai. Oi, oi. Ai saakeli. Ah, ruuin kannat raapii selkää. Onneksi toi keppi pysyy tuolla alhaalla pystyssä. Siinä on tommonen 2 senttiä x 2 senttiä tollaan pian tappi lyöty tonne nurmikkoon, mikä estää tän tikkaitten päittäisluistamisen. Näin me muistaisin, että meille työturvallisuuskurssi lopetettiin. Siitä on niin kauan aikaa jo, että saattaa muuttua jo ne ohjesäännöt tikapuilla työskentelystä, mut tulipahan nyt tehty sitten. Joo. Pimeitäkin on. Pari metriä vielä, niin sit on selvitty hengissä niinku tästä kiipeilystä. No niin. Kiitosta vaan kaikille tämänkin jakson katsomisesta. Elikkä jakson aiheenahan oli tämä kattopeltien asennus. Siitä ruodelauudoista oli se edellinen video ja siitä taaksepäin aina kerros kerrokselta aina maankamaralle asti voit käydä katsomassa nämä vanhat videot, kun menet Pukinpajan kanavan pääsivulle ja klikkaat videot, niin näet sieltä selata ne ihan ensimmäiset, missä vasta ensimmäisiä hirsiä sovitellaan tuohon paikalle. Nyt on pellit päällä. Päätylistat ja harjalistat laitettu tänään 30.9. Melko pimeätä on jo. Piti hakea ihan jopa valoa tähän loppuspiikkiin varten pikkusen. Pari milvaukeen tuommoista käsivalaisinta. Ja tässä olisi käynyt jonkunlainen väliharjakaisten paikka sitten. Täytyy nyt hetki vetää henkeä. Tässä on ollut monenlaista hommaa ja aika kovaa syysväsymystä. Sellaista vähän outoakin, mikä ei oikein nukkumalla tahto mennä ohi. Kaikenlaista. Ei jaksa läheskään painaa sitä tahtia, mitä silloin, kun aloittelin noiden kattovaraparrujen laittoa tonne. Mutta. Eteenpäin on menty reippaasti koko tämän kesän oikeastaan, mitä nyt uskalsi vähän toivoa. Tavoitteethan mulle että sinänsä ollut, että tämä saa valmistua minä vuonna hyvänsä, mutta tämä on nyt melkoisen valmis. Tästä ei enää puutu, kun noi päätykolmion laudotukset, niitä pääsee tekemään tässä sateen alla näiden päätylippojen suojassa. Otan ne täältä tästä seinästä pikkusen ulos. Tuossa on toi kattoparru, varaparru, noin 150 milliä ulompana, niin teen sen siihen sen päätyhommelin, sen pystylaudotuksen. Ja sitten laitan sisäkautta leviän laudan sinne
ikään kuin hyllyksi. Saan tuonne sisään vähän vanhoja tavaroita esille sitten. Tavallaan vähän sellaista museofiilistä siihen tai vanhan ajan tunnelmaa. Jotain kirveitä ja pokasahoja sinne. Tulee aika leviä hylly. Täytyy katsoa tuota samaa lautaa, mistä tehtiin noi päätyräystäät, niin siitä saisi sen hyllyn. Ja mitäs muuta. Sitten niiden jälkeen, tai oikeastaan jo vaikka ennen niitä laudotuksia, niin nyt ollaan tämän liiterin takapäässä. Tämä jää ehjäksi tämä seinä. Mutta tuonne toiseen päähän sitten, tähän vastaavaan paikkaan, tulee ovi. Ja myös väliseinää tulee ovi. Mutta tästä ei tule ihan läpijuostavaa mallia, että tämän me jätän tämän peräseinän, koska täältä ei oikeastaan mitään tarvetta kulkea, kun talo on tuolla toisella puolella. Niin tämä ihan tällaiseksi pikku YouTube-studioksi sanotaan näin, tämä päätytään. Ja tässä on nyt seppelimattoa sellainen 150 milliä ainakin, että kun tasailee vielä, niin meikäläinen tippuu pikkusen alaspäin, mutta toisella puolella on oikein jykevä tämä ylimmäinen hirsi, ja sitten kun se oviaukko katkaistaan, hirret tuetaan tietenkin ensin, ettei ne pääs liikkumaan, niihin tehdään tänne sitten sellaiset välipalikatkin, ja karapuille tehdään siihen päittäispuuhun sellainen 50x50 syvennys, mihin tulee 2/2 rima pystyy, ylös jätetään vähän painumavaraa. Mutta näitä nyt vielä mietin, kun nämä on vähän eri etäisyydellä, vaikka tuo seinä keskimäärin on pystyssä, niin täällä on tosi paljon ulompana olevia ja sisempänä olevia, että jos siihen tulee joku sitten, kun karmilankkuhan tulee niin kuin näin päin, niin jos siihen tulee joku peitelankku siihen päälle, niin upottaisiko sen lankun niin, että se ottaisi niihin kaikkiin puihin tasaisesti kiinni vai miten sen oikein tekisi? Se jää nyt vielä nähtäväksi. Ja ovesta täytyy tehdä niin leveä, että karmilankkujen väli, kun ovi on kokonaan auki, jää noin, oliko se pikkusen päälle metrin. Eli mulla on täällä nyt 8 kappaletta noita IPC-konttihäkkejä täynnä puita, niin haluan, että pystyn ne häkit joskus ottamaan täältä kokonaan ulos, jos tulee jotain muutoksia, ettei ne jää ikuisiksi ajoiksi tonne, kun ne häkit on nostettu tuolta yläkautta ennen kuin tässä on ollut kattoa tässä rakennuksessa. Mutta lisää siitä ovenrakentelusta sitten seuraavissa tulevissa jaksoissa. Ja veikkaanpa jo, että tässä ehtii ensi lumikin tulla. Säät on niin paljon kylmentynyt. Tänään oli ensimmäinen ikkunoiden raappauspäivä jo autossa. Tästä taisi tulla nyt aika pitkä video, mutta ei se mitään. Jos se kiinnosti, niin todennäköisesti olet katsonut tänne loppuun saakka. Siitä suuret kiitokset teille kaikille katselijoille sekä kanavan tilaajille. Painakaa sitä tilaajanappia. Se auttaa minua pikkusen pääsemään eteenpäin siellä YouTube-liksessä. Vaikkakin edelleen mennään niin, että ensin on joku projekti ja homma, mitä tehdään, ja sitten kuvataan sitä. Eikä käydä tekemään sen takia, että saadaan kuvattua jotain hömpän hömppää. Joo, ei mitään. Pukki lähtee nyt suihkuun ja nukkumaan. Suuret kiitokset. Nähdään seuraavalla jaksolla. Moi!